Markus Kojo, kerrohan lyhyesti, mikä mies on Markus Kojo? 21-vuotias Porista lähtöisin, viime vuodet kiertänyt vähän maailmaa ja nyt päädyttiin Turkuun tällainen. Sosiaalisessa mediassa ja mediassa sinut tunnetaan kädettävänä pakkina. Pitääkö tämä paikkaansa? No, voisi siihen sanoa, että ehkä se pitääkin paikkaansa. Koitetaan silti. Nyt on harjoiteltu käsiä ja tällaista, niin katsotaan. Mitä Markus Kojo tuo kaukaloon? Kovuutta ja omien joukkuekavereiden suojelemista tällaista. Räväkkä sisääntulo heti pitsiturnauksessa, eka peli ja hanskat jäähä. Nähdäänkö vastaavaa myöskin runkosarjassa tällä kaudella? No, saa nähdä, että se ihan riippuu tilanteesta. Että ei me tappelemaan, lähdetä tappeluita hakemaan, mutta katsotaan.